Julle kysyy, kuulin, että Pukilla on seksisuhde tonttujen kanssa, onko totta? Joo, miksei? Joo, Pukilla on suhde kaikkeenkaan. Pukin muorin kakakikkare. Tarvitseeko myös lukea tätä? Tää nimi on jo, tässä on niinku... Onko Pukilla tai Poroilla ollut ripulia viime aikoina? Pss, nussin punahuonon perseeseen paska, joo. No ei ollut ripulia aikoina. Kiva, kun vähän väliin, niin paitsi toi loppu. Ketään kirjoittaa kaikkeen kirjoa sanoja, että Pukki lukee ne ääneen, niin. Onko tää joku teidän vittu? Saatana! Teidän joku... Unelmien toivomusta. Joo, joulupukki lukee kirosanoja. Se on vitu hauskaa, joo. Se on munkin mielestä ihan vitu hauskaa, saatana. Se on vitu hauskaa tuoda risuja paskaa sun vitu sukkaa, se mikä roikkuu siellä taka-ääressä. Ja kenellä vittu enää on takkaa, saatana. Se oli sitä vanhaa hyvää aikaa. Nykyään kaikilla vaan, saatana. Paskaa. Sokerin kuutisen kilon. No tää on kyllä hieno nimi. Tää on niinku oikeesti aika ovella paska. Mites Pukin vuosi on mennyt? Ihan hyvin meni. Meni ihan hyvin. Tähän pitun tapahtumaan saakka. Muuten tää oli kaikki oli iloisia. Vittu koko maailmassa oli rauha. Pukki ei ollut hullu. Mutta nyt Pukki ja maailmansodassa kaikki kuolee. Pukki on hullu ja se on ei. Enää on kolme. Enää on kolme, jes! No niin, nyt mennään kunnialla loppuun. Kyllä mä luotan. Nyt kaikki tää paska. Kaikki tämä vitun paska! Kyllä mä luotan Mr. Epujepujehen. Jos hänessä on pienintäkään miestä, hän on jättänyt edes yhden kivan! Eikä vittu mä lajan käymään paskaa! Tajuutteko mitä tää hajottaa mua? Ja mun ääntä. Mä en Pukki enää muista, mikä on Pukin alkuperäinen ääni. Hei, kaikki lapset. Muistakaa vittu. No niin. Ja pahoittelut kaikille kiltäille lapsille, jotka on vahingossa tänne eksynyt tähän katsomaan. Hei, Pukki paha tarkoita. Mut ne muut, ne kaikki muut ilkeet hommat, te tarkoitatte pahaa Pukille. Ja hei, Pukki kestä! Pukki on tavallinen ihminen! Samulista 98 kysyy, mitä syöt jouluna? Ja mitä syöt jouluna? Ei vittu! Tun kyrpää paskos! Sika homo kyrpää! Ja ne, jotka ei ole katsonut niitä edellisiä videoita, eli te vitun kaikki! Tai mitä syöt jouluna? Se oli vittu silloin! Vuonna 2013! Oliko se joku toka tai kolmas kysymys, mikä Pukille tuli? Ja kysyttiin kaksi kertaa, vittu! Wow, te ihan oikeesti te etsitte! Miten voisimme kiusata Pukkia? Joo! Pilataan joulu! Pilataan Pukin elämä! Sitähän te kaikki vittu paskat, sairaat, hullut haluatte! No, mä oon liittynyt tähän teidän hullujen klubiin. Vittu, musta tulee niin hullu! Kaksi jäljellä. Kyllä. Eikä vittu lääkettäkään enää. Jarin lippu taa. Paska maailma!